Eli täällä Amuisen haastattelussa uuden musiikin kilpailun tuore juontaja pressitilaisuudessa täällä näin. Eli Raakel, mitä sulle kuuluu? No kiitos, tosi hyvää. Mulla alkaa tuossa 19. päivä semmoinen suora ajankohtaisohjelma TV2 myös, joka tulee arkipäivisin. Se nimi on Kioski ja sitten lauantain juonna tätä UMK:ta. Ihan huikeeta olla mukana tässä UMK:ssa nyt, kun se on ihan täysin uudistunut. Sehän on suora, ei ole enää tuomareita, yleisöäänet ratkaisee. Mä oon itse ihan älyttömän iso Euroviisufani ja Euroviisufanille se, että saa olla mukana juontamassa UMK:ta, niin on tosi iso juttu. Miten sä päädyit tähän juontohommaan sitten? Kysyttiin ja kiljusta riemuen sanoin kyllä. Joo. Mäkin oon kova Euroviisufani itse, niin kiva päästä keskustelemaan semmoisen kanssa, joka on myös. Minkälainen sun Euroviisufanitushistoria sitten on? No, mun kaikkien aikojen Euroviisun suosikkikappale on ihan ehdottomasti Sata salamaa. Se on sellainen, joka mulla on niin työmatkasoittolistallakin, jota mä kuuntelen luureista jatkuvasti. Mutta sitten mulla on myös sellaisia niin salaisia perversioita, sellaisia niin kuin joku reggae okei, on mun mielestä salaa, tosi kiva. Enempä sitä koskaan kellekään kerro, mutta kyllä se on mun mielestä aika kiva. Se varmaan johtuu siitä, että mun eka oikea C-kasetti oli Rikki Sorsan kasetti. Ja sitten mun on tapana aina silloin, kun on niinku Euroviisufinaali, niin siinä vaiheessa mun on tapana järjestää mun kavereiden kanssa semmonen viisukatsomo, jossa on tietenkin tulosveikkaus ja pelataan viisubingoa. Ja joidenkin vuosina on ollut myös niin, että ihmiset valitsee itselleen jonkun maan ja tuo sitten sen niinku maanmukaisia ruokia ikään kuin sinne niinku katsomoon mukaan. Ja sen lisäksi niinku tähän mun fanitukseen liittyy vielä se, että mä oon ollut joka vuosi eturivissä katsomassa UMK:n. Silloin kun esimerkiksi Stigi osallistui laululeijalla, niin mulla oli tekoviikset naamalla, kun kannatin Stigiä. Aika kova fani mä oon. Joo, aika rikas historia tämän parissa. Kuinka monta vuotta oot nyt sitten fanittanut aktiivisemmin? No täytyy sanoa, että kun mun mielestä mun fanitus Eurovisioa kohtaan on alkanut jo lapsena. Et mä muistan, että meillä katsottiin sitä lapsena jo himassa. Et sit tietysti niin uuden musiikin kilpailun historia ei ole vielä hirveän pitkä. Että UMK:ta sinänsä en ole ehtinyt fanittaa hirveän kauan, kun sitä ei vielä niin monta vuotta ole ollut. Mutta niin kuin Eurovisioa itsessään, niin kun mä muistan, että sitä katsottiin jo muksuna himassa. No. Mitä sitten, mitkä on sun suurimmat ulkomaalaiset suosikit näistä Euroviisusta tai voittajista? Mistä oot tykännyt ja mistä et ehkä oot tykännyt? No hirveän vaikea sanoa, että mistä en olisi tykännyt. En halua lähteä ehkä dissaamaan, mutta niin kuin, kyllä mä ymmärrän hyvin esimerkiksi, miksi Lauren Hubria voitti, koska onhan se sellainen biisi, että edelleen se soi tosi paljon baarissa ja se vie ihmiset tanssilattialle. Kyllä mä niin kuin näen, että siinä on tavallaan niitä asioita, mitä hyvässä Euroviisukappaleessa pitää olla. Et siinä on niin kuin hieno lavashow ja tietenkin olennaisimpana siinä biisissä on hyvä melodia ja siinä on niin kuin jonkunlaista tunteellista nostatusta. No, tuleeko sinulle mieleen mitään oikeusmurhia Euroviisuista? Onko mitään sellaisia voittajia, jotka oli vähän silleen, että olisitko halunnut jonkun muun voittamaan? Onko mitään tämmöistä yksittäistä? No en mä tiedä, mä jotenkin ajattelen kuitenkin sitten niin, että onko mä sitten parempi tuomari kuin koko Euroopan kansat sanomaan, että mikä on oikea voittaja. Et kyllä mä nyt saatan välillä olla vähän eri mieltä, mutta periaatteessa mä ajattelen, että silloin kun yleisö ratkaisee, niin kyllä se yleisö varmaan on oikeassa. Joo. No, Et tietysti tässä nyt välillä vähän niin kuin ehkä voi äänestyksessä nähdä sitä, niin kuin sit kun ollaan varsinaisissa Euroviisuissa, niin sitä, että erilaiset poliittiset tilanteet saattaa vaikuttaa siihen, että sympataan jotain tiettyä maata tai tietyt maat äänestää aina omia naapurimaitaan. Mutta tietysti niin kuin näin UMK-osalta on nyt tosi hienoa, että näissä UMK-karsinnoissa niin pelkästään ihmisten äänet ratkaisee, joten se biisi, mistä suomalaiset tykkää eniten, pääsee edustamaan meitä Euroviisuja. Se on musta ihan oikein, koska nyt on kuitenkin Euroviisujen 60-vuotisjuhlavuosi, niin on hienoa, että kansa saa päättää. No, kerro sitten ihan loppuun vielä, että mikä Euroviisuus oikeastaan on niin hienoa? Että siinä on se semmoinen joku niin kuin riemu ja karnevalistisuus. Et sen lisäksi, että se on oikeasti uusien kappaleiden juhlaa. Et se on niin kuin harvinainen musiikkijuhla nykyään siitä, että
että ihmiset kerääntyy yhteen kuuntelemaan uusia biisejä, niin kyllä siinä on myös se semmoinen karnevalistinen show-tunnelma. Sellainen, että sä et koskaan tiedä, mitä sä voit odottaa. Että lavalle voi yhtä hyvin pamahtaa jotain oopperaheviä kuin joku trendikäs EDM. Ei vaan voi tietää. Kyllä vaan. No kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos.